kangasrouskujen käsitteleminen on vuorossa. Metsästä ollaan päästy keittiön puolelle, sienisaalis mukana, ja nyt katsotaan, että mitäs herkkuja näistä voidaan tehdä. Oletteko valmiita? Me keitetään sientä 5-10 minuuttia, että se maku mietoutuu ja se on mukavampi syödä. Ennen kuin kangasrouskut on valmiita laitettavaksi kattilaan, niin ne putsataan roskista ja mahdollisesta madon syömistä ja laitetaan pienemmiksi palasiksi.